No niin, terve taas ihmiset, meikäläinen on Kuuttia. Nyt olisi vuorossa sitten, tällä hetkellä ainakin viimeinen Sly Cooper-pelisarjan peli, jota on minulta toivottu hyvin paljon, että milloinka minä teen tästä pelistä sitten videota ja tuota. Nyt on semmonen aika, että nyt aloitellaan tämä ja tuota. Tää on Sly 4, ja tästä on ihmiset hyvin paljon eri mieltä, että onko tää hyvä, onko tää huono, onko tää tota täys paska. No se on aika yleinen mielipide. Mutta tota, mä itse henkilökohtaisesti ihan pidän tästä pelistä. Mä pystyn itse ignoraamaan ne isoimmat fuck upit niin, että se ei mun omaa pelikokemustani riko hirveesti. Mutta tuota, on tää silti nyt kyllä vähän tämmönen omalaatuinen, niin tota, joo, huomaatte varmaan, tämä on suomeksi nytten, ja koska joo, mulle varmasti valitettaa siitä, jos mä en pelaa tätä suomeksi, mutta tota, mä oon itse aina pelannut tämän pelin aina ennen englanniksi, koska mun mielestä tämän pelin suomiduppi on ihan vitun huono, no ainakin suurimmaksi osaksi vitun huono, ja mä en oo pelannut tätä ikinä alusta loppuun suomeksi, mä olen nähnyt muutamia pätkiä suomidupista, ja tota, nähnyt kun muut on pelannut, mutta mä en oo itse ikinä pelannut tätä suomidupilla. Ei, jotenka kai me pelataan suomidupilla ne sitten. Ja mä en oo tällä profiililla tätä pelannutkaan, jotenka tuota, sinä saadaan kaikki uudet trofit ja muut hienoudet tässä, ja halutaanko me kuulla koko tarina? No kyllähän me nyt halutaan, koska pitäähän se nyt näyttää, mutta tää on hyvin pitkä tää alkukutskene, jotenka mä laitan tohon kommentteihin ja tohon kuvaukseen jonkun timeskipin, että voitte skipata suoraan pelikuvaan, jos ette halua tätä katsoa. Mennäänpä sisään! Pitäisi kai aloittaa ihan alusta. Olen Sly. Sly Cooper. Ja olen varas. Pitkästä varkaiden suvusta. Varkaus oli perheyrityksemme. Ja business kukoisti. Vaikka pidinkin itseäni jo eläkkeelle jääneenä. Laitettuani naamioni ja keppini sivuun. Nautin elämästä lain toisella puolella. Erään ihastuttavan Interpolin agentin kanssa nimeltä Carmelita Fox. Meillä oli menneisyytemme, jossa hän yleensä yritti saada minut vankilaan. Joten on syytä mainita, että nykyisen tilanteen mahdollisti vain se, että hän luuli minun menettäneen muistini. En ollut. Oli mahtavaa vihdoinkin nauttia toistemme seurasta pelkäämättä shokkipistoolia, ja pian olimmekin unohtaneet menneet. Mutta ajan kuluessa vanha kutina palasi, ja tiesin, että minun oli tehtävä ryöstö. Haluan myös mainita, että mestari varkaana varastan vain muilta varkailta. Joten kesti hetken ennen kuin löysin, mitä olin etsinyt. Hän oli nousukas taidepiireissä, todella kova keräilijä. Hän vaikutti rehdiltä, oli jopa avannut uuden museon, mutta haistoin jotain mätää. Luotettavien lähteiden mukaan hän myi mustan pörssin antiikkia miljoonien edestä. Joten minusta hän voisi jakaa potin. Työstin suunnitelmaani, kun sitten Bentley ilmestyi kuin tilauksesta. Bentley on operaatioidemme aivot, itse Nero. Vartuimme samassa orpokodissa, missä ystävystyimme keksivarkaissa ensimmäisellä keikallamme, ja olemme olleet ystäviä ja kumppaneita siitä asti. Emme olleet nähneet toisiamme hetkeen, mutta tiesin heti, että jotain oli tekeillä. Bentley oli hänkin nauttinut elämästään, rakentanut uuden laboratorion teknonörtin tyttöystävänsä Penelopen kanssa. Hän oli liittynyt tiimiin viime keikallamme ja heillä oli synkannut hyvin. He olivat kuulemma saaneet valmiiksi huippusalaisen projektin, kun Penelope oli kadonnut. Bentley oli huolesta sairas. Hän etsi kaikkialta, mutta ei löytänyt mitään. Sitten hän huomasi jotain, joka hämmästytti hänet täysin. Vapaa-ajallaan Bentley oli tutkinut Thievius Raccoonusta mestarivarkaiden käsikirjaa, joka oli kulkenut Cooperien suvussa sukupolvien ajan. Se oli täynnä arvostettujen esi-isieni edesottamuksia ja salaisia tekniikoita. Nyt se ei vain ollut enää yhtä täynnä. Itse asiassa sivuja katosi Bentleyn silmien edessä.
Tajuttuaan, ettei aika ollut hukattavaksi, hän otti välineensä ja tuli Pariisiin. Ensiksi Bentley jäljitti Murray, kolmannen jäsenemme. Murray oli taivuttelijamme, lihakset. Sekä heppu, joka oli syönyt ne orpokodin aikana varastamamme keksit. Vuosien mittaan meistä kolmesta oli tullut lyömätön tiimi. Ja olimme enemmän perhe kuin rikollisjoukko. Murray oli elänyt unelmaansa ammattilaisradoilla, missä hänen pakunsa oli niittänyt mainetta, huonoa mainetta, kaikkien aiheuttamiensa kolarien takia. Lopulta hän ei enää saanut sponsoria huikeiden vakuutusmaksujen takia. Ja hän vaihtoi romuralliin, missä häntä ei voittanut kukaan. Kun Bentley ilmaantui, Murray jätti kaiken auttaakseen. Etenkin kun Bentley selitti, että hänen pakunsa oli suunnitelmalle oleellinen. Koska Karmeliitalla oli tehtävä kesken, sain mahdollisuuden häipyä ja tavata kavereita vanhassa Pariisin piilopaikassamme. Bentley piti tyypillisen monimutkaisen esitelmänsä ja näin koko pelottavan kuvion. Joku tai jokin oli kirjaimellisesti pyyhkimässä Cooperien historian. Sitten hämmästykseksemme Bentley paljasti, että oli jo ratkaissut ongelman aikamatkustuksella. Selvisi, että hänen huippusalainen projektinsa oli aikakoneen kehittäminen. Nyt hän oli muokannut sen sopimaan Murrayn pakuun. Me matkaisimme takaisin ajassa, etsisimme syylliset ja korjaisimme tehdyt vahingot. Bentley kertoi, että ainoa hankaluus tiettyyn aikaan matkustamisessa oli se, että tarvittiin jokin kyseisen aikakauden esine. Tiesimme Thievius Raccoonuksen perusteella, että ensipysähdyksemme oli feodaalinen Japani. Tässä sitä oltiin. Varastamassa arvokasta 1600-luvun samurai-miekkaa samasta museosta, jota olin tarkkaillut. Joskus asiat loksahtavat. No niin, ja olemme täällä Sony Computer Entertainment sitten. Ja vitun Sansaru Games. No niin. Hei, toihan on se Sly 2 läpipelun ekan jakson nimi. Okei, te molemmat tiedätte suunnitelman, eikö? Tietysti. Mieleni on kuin karvaveitsi. Se on partaveitsi, iso heppu. Rauhoittukaa nyt. Tämä on käyty läpi miljoona kertaa. Mikä voisi mennä vikaan? Kuuluisia viimeisiä sanoja. Hei, meillä on vain yksi mahdollisuus. Ei mokata sitä. No niin, mokaamista ei sallita. Lopeta huolehtiminen. Tämä on helppo nakki. Nähdään sisällä. Ja sitten menoksi. Ja se on varas Sly Cooper. Ei ole Sly Cooper varas, vaan varas Sly Cooper. Ja vasemmalla näkyvä symboli tarkoittaa, että laittaa. No, ihan ensimmäiseksi, ennen kuin me tehdään mitään. Näin me teemme. Tämä on tärkeä ja tämä on natiseva tuoli, niin olette varmasti jo tottunut siihen tässä vaiheessa elämään. Mutta niin, tuota noin. Arvasti Sly, tuo vartiointikopterit ovat paha juttu. No, mutta niin. Tosiaan, tää on tässä peli. Näyttää oikein hyvältä. Minun mielestäni nämä grafiikat ovat oikein kauniit ja näyttää oikein hyvältä. Ja kontrollit ovat oikein mukiin menevät, eivät tietystikään yhtä sulavat tai niinku hyvät kuin alkuperäisessä trilogiassa. Slylla on vähän niinku enemmän painoa tässä ja hän vähän niinku kääntymisessä kestää enemmän. Ja tää on niinku, tuntuu vähän painavammalta tämä, mutta kyllä se minulle kelpaa. Mä en niinku itse, mulla ei ole tässä mitään ongelmaa. Mun mielestä tää on, gameplay on oikein hyvä ja sulavaa. Sitten. Jos haluat muuttaa näkökulmaasi, voit liikutella kameraa käyttämällä. Mainiota, sillä voi... Kyllä. Ja tässä pelissä on sellainen ongelma,
Tai, no, yksi niistä ongelmista, ei! Yksi niistä ongelmista, jota kuulette tälläkin hetkellä tuolla taustalla, on se, että tässä pelissä nämä hahmot puhuvat koko ajan. Bentley ja kaikki hahmot pälättää jatkuvasti. Hei Bentley, kuuluiko rekkasurfaus Murrayn sisääntulosuunnitelmaan? Ei tietenkään! Murrayn sisääntulo on takakujien kautta. Miksi niin? Muuten vaan. Toisaalta Murray onkin jo asemissa. Joo. Ja kuten olin sanomassa, koska nää pelättää näin paljon, niin aiemmissakin läpipeluissa on jotain tehnyt, ja mennään tehdä tässäkin. Jos ne puhuu jotain tuolleen taustalla ilman tekstiä, niin suurimman osan ajasta mä vaan puhun niiden päälle. Mä itse pidän tällä hetkellä niin pienellä, että mä en edes kuule ääniä käytännössä, jos mä puhun samaan aikaan. Niin mä en todennäköisesti kuuliskaan, jos Bentley siellä alkaa jotain pelättämään, heippa Murray. Että mä hiljaa tulen olemaan suuremman osan ajasta sitten nämä oikeat kutskenet, mutta miksi mä hyppään tänne? Niin, hiljaa tulen olemaan suuremman osan ajasta silloin, kun on noin tekstikutskenet, mutta silloin, kun ne pelättää tässä taustalla jotain tällaista lisää ekstra paska turhaa juttua, niin silloin mä meinaan ihan kyllä pelättää päällekin. Tämä on selostettu läpipelu, ja minä meinaan myöskin selostaa tässä. Okei, se meni liian lähellä. Kyllä. Ja niin, siitä on nyt hetki, kun on viime slaikuupäivän läpipelu tullut. Ei vittu, näitä kutskeneja on vitun paljon tässä. Ei tää on vitun vaikeaa puhua. Okei. Do your thing, Sly. Häh? Taitaa olla harjoituksen puutetta. Ja tämän takia me ei nylkytetä niitä lipputankoja, eikö niin? Sanoitko jotain, Sly? En. Kaikki hyvin, Bentley. Noniin. On näköjään löydettävä toinen reitti tuonne ylös. Käytä tuota reunusta liikkuaksesi museon edustalle. Ja pysy poissa valojen tieltä. Eiköhän se onnistu. Vai mikä helvetin ränni, vai mikä toi nyt onkaan, en mä tiedä. Mutta niin, vittu, mitä mä olin puhumassa? En mä tiedä, niin! Viime Sly Cooper-läpipelusta on aikaa, se tapahtui joskus, se oli 2018, oli toi Sly 3. Mä oon itse asiassa kattonut itse omia noita jaksoja, niin muutaman tässä nyt ennen kuin tätä aloin kuvaamaan, mä katsoin, että millaista se oli se mun Sly 3 läpipelu. Se oli ihan vitun kamalaa. Vittu, siitä kyllä huomaa, että mä en siitä pelistä tykkää. Vittu, mä valitan vaan joka vitun välissä ja ei saatana. Siellä näkyy vähän, tiisataan vähän näitä meidän tulevia pahiksia. Ja musta tuntuu, että ensinnäkin, koska mä luulen, ainakin tykkään uskoa, että mä nytten olen hieman edes kehittynyt tässä videon tekemisessä. Ja näin, niin mä en välttämättä tule yhtä paljon valittamaan ja sitten mä edes vihaan tätä peliä huomattavasti vähemmän pelata kuin Sly 3. Ja nyt monet on silleen, että mitä kuutti sinä, miten sinä saatoit? Sinä vittu, se on ihan vitu hyvä peli Sly 3 ja sinä, tämä on ihan paska. Ihan sama. Mä vittu, en mä voi sille mitään, että mä raivostun, kun mä pelaan sitä peliä. Ja tämä on maski. Ja ei siirretä avattavat valikkoon. Niitä maskeja on tässä 60 tässä pelissä, ja minä en meinaa kerätä niitä kaikkia, vittu, saatana. Minä en meinaa kerätä kaikkia maskeja, koska maskit, niistä ei oikein mitään niinku pelille oleellista hyödyjä, ne on siellä, niin ne on jotkut tosi vittumaisissa paikoissa piilotettu. Elikkä maskeja en meinaa kerätä, mutta meinaan kerätä kaikki pullot sitten, että pullot tulee kaikki, mutta vittu, koita hypätä. Noin, saatana Sly, vittu. Ei ole niin vaikeeta. Ja sitten törstivörstit on täältä, vittu, avain. Museon kattoikkunan avain, kyllä. Ja piiloisku, vam! No niin, Bentley, täällä ollaan. Kerro, kun olet sammuttanut turvajärjestelmän. Kärsivällisyyttä, Sly! Suuruuteen ei kiiruhdeta ja kohta koodaan hakkeroinnin mestariteoksen. Älypää, Bentley! Vittu! Ei voinut olla, että Bentley ja sitten vaikka väliviiva ja aivot, koska se ei, sehän kuulostaisi niinku hyvältä. Mitenkä vitussa räjähtävän hauskaa! Ja, mutta kuitenkin! Hän on Bentley, ja
vittu luojan kiitos, se on heittänyt sen saatanan pyöräilykypärät vittuun. Mä niinku en ymmärrä sitä pyöräilykypärää, ja muutenkin, sanon ihan suoraan, mä tykkään paljon enemmän tästä niinku Slide 4:n designista Bentleyllä kuin kolmosesta. Että tää pyörätuoli, kaikki värit ja muut on paljon sopusoitusempi, ja viidakkokypärä on paljon niinku legendaarisempi kuin se vittu joku pyöräilykypärä, mikä siellä pitää olla, en mä tiedä. Ja muutenkin, Bentleyllä pelaaminen tai gameplay on niinku tosi hyvä. Mä tykkään itse Sly 4 Bentleyn gameplaystä, kyllä. Mielestäni tämä on oikein niinku oikein sulavaa ja miellyttävää ja tälleen. Minulla ei ole tässä oikein valittamista, kyllä näin. Ja sitten meidän pitää heittää pommi tuonne. Näin. Ja Bentley puhuu niin paljon, että hän keskeyttää omia puheitaan jatkuvasti. Et sinä voi ostaa uutta kilpeä, kilpikonnan kilpi on osa sitä vitun anatomiaa, se on kiinni sinussa. Sä joutuisit tappamaan itsesi, jos sä joutuisit ottamaan se kilve irti. No niin, siellä on toinen maski, jonka minä satun muistamaan, että se on tuolla. Jos minä muistan, missä joku maski on ja se sattuu tulemaan tielle, niin silloin mä saatan ottaa sen, mutta mä en kerää niitä kaikkia. Ja tässä jos olisin ollut hiljaa silloin, niin olisitte kuulleet, Bentley olisi sanonut jonkun vitun hauskan, että ja olin viimeksi näissä viemäreissä, kun olin teini-ikäinen ja badumts, koska olemme kilpikonnan viemärissä. Liippasipa se läheltä! Miten turvajärjestelmä voi, Bentley? Hyvin, upeasti. Olen pian valmis. Ihme. Mä jään torakka sen saatana. No niin. Kohta olemmekin perillä sitten täällä. Ja sitten pääsemme pian hakkeroimaan. Kunhan jahka olemme tappaneet nämä rottahiirihumppelit. Padum! Siihen tyyliin. Aivan oikein. Siinä on jonkinnäköinen ilmalaiva, ja meillä on Penelope. Ai niin, mä unohdin. Vittu, minkä takia? Kenen idea oli? Nyt, Sansaru, kenen idea oli, että radiokiikarissa sä ohjaat tätä oikealla analogisauvalla? Mutta niin, siinä on tollanen ilmalaiva, ja se ei varmasti liity mitenkään aiheeseen, että sellainen on täällä, niin mennäänpä hakkeroimaan. Ja toinen asia, mikä pitää mainita, on nämä vitun latausajat. Tässä pelissä on aivan uskomattoman pitkät latausruudut, joka on niinku yksi isompi vikoja tässä. Toi oli yllättävän nopea. Holy fuck. Mutta mä meinaan leikata noi latausruudut pois. Ellei ole just joku juttu kesken, mitä mä meinaan selittää just siinä saman päälle, niin silloin saatan jättää sitä, mutta mä leikkaan ihan niinku noi pois ihan suosiolla, koska ne kestää jopa niinku useita minuutteja kerrallaan. Ja nyt ollaan täällä hakkeroimisessa, ja tästäkin olen kuullut paljon, että hakke on ihan paskaa. Mä itse henkilökohtaisesti tykkään. Tää on, kyllä tää on mun mielestä ihan hyvin tehty niinku uudelle konsolisukupolvelle tehty tämä hakkerointi tähän. Tämä alkuperäinen ja tuota tämä näyttää oikein kauniilta, ja tässä on uusia gameplay-elementtejä, ja tämä on kyllä, mä tykkään tästä. I like this. Täällä pystytään tämmönen tankki ottamaan ja pystytään tosta jyräyttelemään ja kristallit paskaksi. Oh yeah. Ja sitten tuolta otetaan avain. Tää on ehkä vähän sen hidas temposempi kuin noi vanhat hakkeroinnit, etenkin jos on tällä vitun tankilla, koska mä ei pysty menemään niinku nopeesti. Mutta tässä on niinku vaihtelua ja tälle ja tänne. En mä tiedä, kyllä tää ihan mukiin menevää on meikäläisten mielestä. Tosta toi tunne, joka sulkee tämän laasarin ja hack complete, elikkä hakkeroitu. Ja näin ne koodit murskataan! Marie, sinun vuorosi! Marie on aina valmis, Bentley! Ja minä olen Murray, muskelimies. Mikä helvetin muskelimies. Ei se, kun on nämä tropet, että on niin kuin brains and brawn, että niin kuin aivot ja lihakset, niin ei se mene niin, että älypää ja muskelimies. Ei se vaan vittu mene niin. Ja tämä Murray on täällä ja hän hakkaa. Murray pelaa huomattavasti huonommin minun mielestä kuin alkuperäisissä aiemmissa peleissä. Tää lyönti
on tällaista vitun kauhomista, se ui koiraa ilmassa tää möri, ja tää tavallaan pysähtyy tolleen ilmaan, ja voi saatana nyt sinä, ja sinä vitun pieru pilves, mene sinne helvettiin! Ei nyt vittu, ukkos vitun lätsy! Ukkos lätsy, miten sinua kaipasinkaan, vittu! Niin kuin hyvää työtä, että saitte suurimman osan alkuperäisestä porukasta tekemään näitä ääniä. Bentleyn ääni nyt, kun ei ole Joonas Suominen, niin vähän joo haittaa. Olisi ollut siistiä, jos olisitte senkin saanut, mutta olisitte vähän vielä enemmän voinut tehdä taustatutkimusta. Ja noin kolikot katos just ennen kuin mä sain ne. Että se ei ole vittu ukkoslätsy, se on ukkoshyppy ollut aina. Vuodesta 2004 lähtien se on ollut ukkosvitun hyppy, ja se ei ole vaan... Tää koko peli on pelkkää nostalgia-panderingia, niin ei se, se olisi ollut tärkeä lisä se ukkoshyppy, eikä vaan ukkoslätsy. Ja nyt hakataan nämä paskat vielä muusiksi. No tässä oli joku juttu, mikä tää oli. Kolmiota kun piti pohjassa, niin tuli tommonen pyörämyrsky, niinhän se meni. Häh? Mistä sinä putkahdit, pätkä? Ei, tämä on gangbang. Möri, pitää myöskin sanoa se, että Mörin designi tässä on vähän sen... Mörin designi on sekä gameplayltään että visuaalisesti kaikkein huonoin. En kauheasti nauti. Tuntuipa hyvältä! Onko kaikki hyvin, Murray? No nyt on! Mutta niin, kyllä tähän niinku saatiin ainakin tohon enkkuduppaukseen käsittääkseni, saatiin niinku kaikki alkuperäiset ääninäyttelijät, saatiin jopa alkuperäinen säveltäjä mukaan. Että niinku, vittu, en muista nimeä ja nyt hävettää, mutta se näkyy ruudulla tällä hetkellä. Niin hän tuli tekemään nämä biisit tähän myöskin, tähän uuteen peliin ja... Turvajärjestelmä on nurin, tie on selvä! Hyvä, menen sisään. Niinku tällä, että kyllä niinku... On ihan niinku hyvät ainesosat ainakin tälle, mutta katsotaan nyt sitten pelin mittaan, että... Onko tää miten hyvin suoritettu? Otetaanpa sieltä. Mitä? Et kai oikeasti kuvitellut pääseväsi pälkähästä raitahäntä. Raitahäntä. Karmeliitta tyttöystävä. Minkä takia tämä sitten oli Karmeliitta tyttöystävä eikä tyttöystävä Karmeliitta? Sly Cooper. Senkin kunnoton valehtelija varas. Laitan sinut telkien taakse. Valitan joku toinen kerta. Soittelen. Cooper! Hyvää iltaa, tässä Sly Cooper. Tarvitsisin kyytiä. Höpöä, Sly! Lopeta pelleilyä! Tule tänne alas! Olemme pakossa ja valmiina! Au revoir! Mentiin! Lyöt kiinni, pojat! No niin, mä en ole tosiaan, kuten sanoin, en ole pelannut tätä suomeksi ennen. Enkä minä tiennyt, että Elisen langinnoja ainakin tuossa... kyseisessä kohtauksessa osaa oikeasti. Hei, toi oli hyvin äänetetty, toi oli oikeasti hyvä toi. Toi, laitan sinut telkien taakse! Se oli vielä niinku oikein hyvä, ja nyt ajetaan autolle tässä. Tervetuloa Murrayn lennolle! Kiitos käynnistä! Hyvin laskeuduttu. Hei Bentley, en valita, mutta olemme aika lailla ansassa. Rauhoitu, laita miekka astiaan. Täydellistä. Iso toppinen viive kalibroitu, muutan fuusiosynteesiä ja valmista. Nasta lautaan, kun olet valmis, Murray! Aikohan me nyt revitellä tässä vielä. Ihan rauhassa johonkin aikaa. En mä edes painanut sitä nappia. Mitä vittua? Minkä takia tähän on laitettu tollanen vaihtoehto, että saa painaa sen napin milloin haluaa, mutta... Sitten se automaattisesti tekee sen kuitenkin. Okei, no niin, Sly Cooper Teams in Time. Kyllä. Niin, mitä muuta voin kertoa Karmeliitasta? Kuten näette, suhteemme on... hankala. Ja olin juuri päivittänyt sen katastrofiksi. En ainakaan uskonut hänen säntäävän paikalle.
Hän oli niin kiireinen uuden työtehtävänsä kanssa, etten uskonut hänen tarkkailleen minua. Oikeastaan olin laskenut sen varaan. Mutta minun olisi pitänyt tajuta olla aliarvioimatta tarkastaja Carmelita Foxia. Vaikka hän nauttikin hauskanpidosta, Carmelita otti poliisin työn vakavasti. Ja nyt minulla oli paljon selitettävää. Mutta suunnitelma oli käynnissä eikä sitä voinut pysäyttää. Vaikkakin mietin, että tarvitsin ehkä aikakonetta saadakseni asiat kuntoon Carmelitan kanssa. Ennen lähtöäni olin värvännyt diskoa ja sukeltamista rakastavan ystävämme Dimitri Luston pitämään huolta Thievius Lagoonuksesta. Olisi liian vaarallista ottaa kirja mukaan aikamatkalle. Se oli korvaamaton ja ainoa vihje, mikä meillä oli. Bentley oli jopa keksinyt kommunikaatiovälineen, jolla saimme yhteyden Dimitriin. Missä tai milloin matkasimmekaan. Tilanne oli täydellinen, sillä hän pystyi kertomaan meille kirjaan tulleista muutoksista, mutta säästi meidät hänen pukeutumisvinkeiltään. Kaikki tapahtui niin nopeasti. Viime päivät olivat yhtä sumua, mutta syöksyessämme aikapyörteen läpi tajusin, että edessä olisi todella pitkä matka. Joo, tämä osa nyt päättyy tähän, koska tästä tulisi ihan liian pitkä muuten, mutta me jatketaan seuraavan jakson paikkeilla, ja se tulee todennäköisesti tässä suhteellisen piakkoin. Että joo, ei mitään, meikäläinen on Kuutti, palataan ensi kerralla. Hei hei!